Istuko se? Kyllä se ainakin pysähtyi. Hyvä, tuo tänne. Mikä sulla on? Tuo tänne. Oi, tuo tänne. Tänne näin, Reino. Hyvä. Vau, miten hieno. Hieno. Hyvä, Reino. Upea ote. Hyvä, Reino. Hyvä. Niin, oliko se kiva? Haluatko katsoa mikä se on? Mikä ihme. Hienosti. Ihan tosi upea. Vähänkö hieno? Äläpä. Miten reippaasti se otti sen nyt otteeseen? Joo, ja taas nousi oksalla. Se on aika helppoa, kun ne nousee vaan oksille. Niin ja se oli automaattisesti pakko pysähtyä, kun se on tossa. Tosi hyvä tilanne. Mä en nähnyt koiraa yhtä, että pysähtyykö. Oli Mä paikallaan. ootin niin kauan, että kyllä sen nyt pitää olla pysähtynyt, kun On. ei kuulu meteliä. Mut siis se, että Se on miten varmasti se otti sen, että hei nyt mä en anna